terveenä ainoa. Edestä on vähän huoltaa, tietysti selostajaosasto täällä ei aina olla terveenä, mutta ei se väliä. Nyt huudetaan! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Vaikka tekee kipeää, niin ei haittaa. Ihanaa Leijonat, ihanaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Mutta sitten pitää jo rauhoittua. Hellurei, hellurei, vääntö on hurjaa. Minulle voi kaataa tervaa ja höyheniä päälle. Ei tällaisia miehiä kannata täällä pitää, jotka eivät usko siihen, että suomalainen jääkiekkoilija voi tällaista vielä tehdä. Se on siinä!